vartaloharhautus, mutta Juha-Matti Aaltonen katkaisee. Nopeasti on kuitenkin merkkaamassa häntä Okani, mutta Aaltonen pysyy kiekossa ja sinne menee! Jormakka mättää, Aaltonen passaa ja Jukurit 2-0 kotijohtoasemaan ja sieltä lähtee jälleen Viikinkin heimossa bileet pystyyn. 6 maaliin tämän kauden osalta nousee Pekka Jormakka eli samaan maalimäärään Juha-Matti Aaltosen kanssa. Ja Aaltonen vispaa ja veivaa kyllä melkoisen esityön ja sen verran on maila vapaana Pekka Jormakalla. Hyviä näyttäjä sitä ennen totta kai jo U20 SM-sarjassa ja sitten tulee sellainen räpsäytys aloituksesta, että 2-0 taululle. Nyt ottaa sitten tärkeän aloitusvoiton Jasum ja Topias Haapanen naulaa 2-0. Hurajaiset sävelet soivat jälleen Gatorade Centerissä. Ja siinä nähdään sitten se, minkälainen voima on aloituksissa. Näistä aina paljon puhutaan. Jukurit. Ja vasemmasta laidasta lähteekin Jukurit alueelle tuikkaamaan. Ja sieltä pääsee aina maalin edustalle ja maalin teko Mihal Kovarčík. Siitä ensimmäinen tehty ylivoima maali Kovarčíkille Mikkelin Jukureissa. Ja kylläpä aukeakin reitti kaverilla tuonne kalpamaalin edustalle aikaan. 4:55 Kovarčík kaiken kaikkiaankin ensimmäinen maali Jukuripaidassa syntyy hyökkääjälleen.